On sen täys 100. Lyhyt oikein täys miinus jatkaa. Pitkä vasen täys pidä ja lyhyt oikein täys 200. Lyhyt oikein risteys 3. Oikein helppo plus. 200. Lopussa oikein helppo plus pidä. Oli lopussa oikein helppo plus pidä ja vasen helppo jatkaa. Oikein täys miinus pidä yli. Lyhyt vasen täys 4. Vähän vasen 4. Vasen täys miinus pidä ja lyhyt oikein täys 6. Jarru yli 2, lyhyt vasen helppo 5. Vasen helppo miinus pidä ja lyhyt oikein täys miinus 5. Oikein täys miinus yli hyppää ja lyhyt vasen 3, oikein helppo 100. Ja huomio, huomio, lyhyt oikein jarru 4, oikein K plus hämää. Oli huomio, huomio, lyhyt oikein jarru 4, oikein K plus hämää. Jatkaa oikein helppo, roiku, lyhyt oikein eri älä, 3. Vähän oikein 2, vasen eri miinus pidä, 3. Pitkä vasen eri pidä ja oikein K miinus. Lopussa älä usko. Ja vasen hidan risteys. 6. Vasen täys 8. Vähän vasen täys pidä jatkaa. Lopussa oikein helppo miinus. 8. Vähän oikein ja vasen täys 250. Lyhyt oikein täys jarru 8, vasen eri. Oli lyhyt oikein täys jarru 8, vasen eri. 5. Pitkä oikein täys pidä 3, pitkä vasen eri plus. Jatkaa. Vähän oikein ja nyppy keskeltä täys. Lyhyt oikein täys 4, lyhyt vasen eri miinus. Jatkaa vasen täys yli 4, pitkä oikein nopea risteys, älä. Oli pitkä oikein nopea risteys, älä. 100. Pitkä nyppy täys 7. Vasen helppo aukee. 120. Nyppy täys 6. Vasen täys yli 5. Nyppy täys 100. Nyppy keskeltä täys ja oikee täys. Huomio 4. Nyppy oikee laita. Jarru yli 3. Vasen oikee vasen hidas sikaani. Huomio jarru yli 3. Vasen oikee vasen hidas sikaani. 6. Laita nopeiksi. Tää sikaani nopeeksi. Joo. Nyppy täys 4. Nyppy täys 7. Vasen helppo miinus aukee 5. Lopussa pitkä oikein helppo plus ja huomio 2. Jarru yli 5. Vasen nopea risteys, älä. Huomio 2. Jarru yli 5. Vasen nopea risteys, älä. 8. Vasen täys 300. Lopussa oikee täys miinus ehkä 200. Hae lyhyt, oikee täys miinus 7. Vasen täys miinus yli kääntyy 7. Pitkä nyppy täys ja huomio 150. Jarru oikealla, että vasen oikee vasen hidas sikaani. 150, jarru oikee laita, vasen oikee vasen hidas sikaani. 200. Laita nopeeksi. Ok. Vasen eri plus aukee. 3. Oikee täys aukee. 8. Pitkä vasen eri plus yli, asfaltti lopussa. Oli pitkä vasen eri plus yli, asfaltti lopussa. Jatkaa oikee täys. Jarru oikealla, että 7 vasen hidan risteys kierrä. Oli 7 vasen hidan risteys kierrä. 200. Pitkä nyppy täys. Huomio 7.
vasen K plus yli. Oli pitkänyppytäys, huomio 7, vasen K plus yli 4. Oikee R plus älä 5. Laita sisältä, että on vasempaa. Pitkä vasen helppo älä. Ja lyhyt vasen täys. Jatkaa lopussa pitkä oikee helppo yli ja huomio 3. Lyhyt vasen jarru oikee K miinus älä. Huomio lyhyt vasen jarru oikee K plus älä. 3. Vasen helppo pidä ja lyhyt oikea, jatkaa lopussa pitkä vasen K. Jatkaa lopussa pitkä vasen K. 3. Oikee täys vähän sisältä. 4. Lyhyt oikee 7. Vasen täys, jarru 4, pitkä oikee eri, aukee. 2. Vasen helppo sisältä. 4. Nyppytäys 8. Vasen täys 100. Lyhyt oikee, helppo jarru 4, oikee nopea risteys, älä. Huomio jarru 4, oikee nopea risteys, älä. Nyppy ja vasen täys, 4. Vasen täys pidä, jarru 2, oikee K miinus, älä usko. 3. Vasen K, älä. Oli vasen K, älä. 2. Oikee eri miinus aukee. Oikee täys ja vasen täys, 4. Nyppy vasen laita täys 5. Pitkä nyppy vähän oikea laita täys ja lyhyt vasen helppo miinus pidä. Nyppy ja oikee helppo ja vasen helppo. Jatkaa lyhyt oikee helppo miinus pidä yli. Nyppy ja lyhyt vasen eri plus 6. Vasen täys miinus yli. Heti oikee helppo pidä jarru 2 lopussa pitkä vasen K yli. 6. Hae oikee K miinus, oli hae oikee K miinus, jatkaa. Vasen helppo plus pidä ja... Oho. Pannaanko jotain? Lyhyt oikee täys yli, 5. Lopussa oikee K pidä 3. Vasen K miinus, 2. Pitkä oikee K plus aukee, 2. Oikee eri ja vasen täys 3. Vasen täys miinus yli, 5. Vasen täys jatkaa, oikee helppo miinus yli, jarru 4, oikee nopea miinus risteys, älä. Jarru 4, oikee nopea miinus risteys, älä. 3. Oikee täys, 5. Pitkä vasen täys miinus 2. Lyhyt oikee eri plus yli, 5. Lyhyt oikee eri plus vähän sisältä, 4, vasen eri miinus, aukee. 100. Jarru vasen laita. Oikee K plus aukee. Ja oikee täys yli 3. Vasen eri älä. Ja oikee täys 4. Hae oikee eri plus pidä yli. Ja vasen täys vähän sisältä. Jatkaa. Vasen täys jarru 3. Vasen eri miinus vähän sisältä. 3. Pitkä oikee täys 4. Lyhyt oikee täys pidä, jarru 3, vasen eri plus roiku, vasen eri vähän sisältä, 3. Oikee täys jatkaa, nyppy täys ja huomio 3. Pitkä oikee täys miinus, jarru vasen laita 8, oikee K miinus pidä, vähän vasen 2, vasen hidan risteys. Vähän sisältä tilaa. Jatkaa oikee täys roiku, oikee täys miinus 3. Oikee helppo plus yli 6. Lyhyt oikee soralle ja vasen täys roiku, pitkä vasen täys miinus, kirraa helpoks. Jatkaa nyppy täys ja oikee helppo. 3. Vasen helppo 3, oikee helppo miinus, pidä sisällä, nyppy 2, vasen eri aukee. Oli nyppy 2, vasen eri aukee. 5, nyppy vasen laita täys jatkaa, oikee täys, maali, nyppy ja vasen täys.